Olisikohan 10. päivä? 5.2014. Sitä luokkaa kuitenkin lauantai. Tässä torstai oli 8. päivä, niin sitten taitaa olla 10. Rannat on auki kotilammella. Tai no ei ihan kaikki rannat, mutta aika pitkälti kuitenkin. Nyt tuonne saa katisko. Tämä on nyt se kova juttu. Mietiskelin vaan, että mihin minä sen laitan. Laitanko minä sen tuonne jonnekin? Tuohon sullahan. Vai laitanko minä tähän tuttuun paikkaan, ihan tähän kotirantaan? Venettä en viitti vielä tuohon laittaa. Täällä on koko päivän tullut vettä. Nyt lauantaina. Ihan koko päivän. Se on saanut aikaiseksi luultavasti tämän niin kuin sulaamisen kiihtymisen. Mutta minä tosiaan niin kuin silloin perjantaina en täällä käynyt. En tiedä, että minkä verran se oli sitten niin kuin yhden päivän aikana sulaan. Tuolla on jotakin valakosta tuolla. Onkohan nuo jääkameja vai? Taitaa olla vesilintuja. Tuolla on telekka ainakin yksi. En tiedä kuinka hyvin se näkyy, mutta tuossa keskellä kuva. Mutta tuolla on yksi jää, tai tuommoinen valakone, ja tuolla on valakone. Se on periaatteessa semmoinen vaihtoehto, että siellä on verkot, mutta tuota. No kuitenkin molemmat venheet on vielä tuossa nurin päin. En nyt jaksa uskoa, että kukaan sinne on verkkoja vienyt, kun ei tämä ole semmoinen lampi, ettei täällä ole näitä venepaikkoja tai niin kuin venevalkamia tai veneitä. Ei ole minun käsittääkseni muualla kuin tässä. Mutta ei siinä. Me heitän katiskon veteen, keksin ensin, että mihin minä sen laitan. Ja tarkistan nuokkikatiskot, mitkä tuossa on tuossa rannan tyvenessä, mutta tuskin tulee ketään on. Mutta katsellaan, se on lääkäri.